Huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Hei Niilo, nyt heti sä tulit tähän näin. Joo, tässä istutaan parvekkeella, kesäkuun ensimmäinen päivä, lämmintä riittää, aamukahvilla mansikkaviineriä. Luetaan vähän vielä aamulehet ja aletaan editoimaan. Ei ole pitkä aikaa tai pari viikkoa video tullutkaan, niin nyt on aikaa sitten. On viikon verran tässä tällainen ensimmäinen pätkä lomaa, niin kerkee vähän keskittyä näihin videohommiinkin. Niin tässä mä editoin nyt kohta sitten ton nettiboksi ja sen antenniasennuksen tohon. Niin sitä mä oon tuossa muutaman viikon kuvannut, siinä nyt vähän myöhästyi se antenni, niin sen takia myöhästyi koko videon teko, mutta pistetään se nyt purkkiin ja julkia. Ja tässä nyt ensi viikollakin jonkun videon voisi väsätä sitten seuraavaksi ja ei taas tule niin pitkää taukoa. Ja kohtahan tässä meidän kesälomareissukin lähenee sinne Skotlantiin, niin sittenhän taas materiaalia. Mutta pitemättä puheitta siirrytään tuohon netin asennukseen. Posti tuonut tämän Teltonikan modeemin, mikä on tarkoitus laittaa tuonne sitten Hymeriin. Vielä puuttuu se ulkoantenni, se on postis tulos, mutta mä laitan tänään noi speksit kohdalle tässä Teltonikassa, niin sitten ei muuta kuin käy se heittää autoa kiinni ja poraa se kattoantenni sinne ulos. Näin. Mutta katsotaan, mitä täällä Lodiussa on. Jahas, Quick Start Guide. Antenneja 4 kappaletta. Korteille paikat, noille mobiilikorteille. Täällä on itse asiassa tää koko laite nyt sitten. Ei paljon kämmenestä suurempi ole sitten. RUT X50 Teltonika. Täällähän on ominaisuuksia sitten vaikka pienelle kylälle jakaa. Eli nettiominaisuudet, nopeusominaisuudet ja muut on kyllä ihan niin kuin vähintäänkin riittävät sitten. 2 mobiilidata paikkaa SIM-korteille, eli vaikka vakionaalistoimu tallisimmi, ja sitten ulkomailla voi aina tarpeen mukaan tunkea tänne sitten kyseisen maan SIM-kortti. LAN-portteja tulee ainakin hälytykselle, telkkarille. Näin, ja sitten eikä tässä muuta virtakaapeli. Tämä tarvin nyt tässä himassa oikeastaan vaan, koska mulla on täällä jossain sitten. Tilasin tässä mukana 12V. Eli tässä on ihan pääty ja liitännät. Mulla on siellä valmiit virtajohdot, niin tää on sitten 12V virralla toimiva. Tosiaan täällähän on liitäntää pienessä kylässä, no USPi tietenkin, mobiile, eli sisäantennit, sitten tosiaan GPS:lle oma ja sitten Wi-Fi-verkolle 2. Tosin nyt kun mulle tulee se ulkoantenni, se MIMO 317, minkä mä sitten myöhemmin tähän näin kun posti tuo, niin jatketaan videoa sitten, niin mun pitää katsoa. Nehän tulee sitten näihin ne liitännät käytännössä sieltä. Mutta nyt kun mä virittelen tän näin, niin tehdään sitten näin. Mutta laitetaan töpseli seinään ja viritellään tää ja mennään katsoa tuossa nettisivuilta. Nyt on mennyt uusi salasana. Joo. Kielivaihtoehto englanniksi. Helppo käyttöotto kyllä tässä näin, että ei tarvi
tarvii ihmetellä, mutta eikö tässä, mä vähän tätä kikkailen tässä näin, mitä kaikkea täällä löytyy, tästä näin pystyy säätelemään vaikka mitä. Sitten oikeastaan seuraava homma on sitten, tässä näin kun tulee se toinen antenni, niin sitten mä viritän sen tähän, asennan tää autoon ja sitten testataan, että miten tää oikeasti pelittää siinä. Mutta palataanko posti on tuonut sen oikein antennin, niin palataan siellä hymerin sisällä sitten tähän näin. Noin, nyt on vihdoinkin aika jatkaa tätä mun auton nettitukiasemaprojektia. Toi postilla vähän viivästyi, tai ei se ollut postin syy, vaan toimittajalla oli pikku viivästys tuossa siinä katolle tulevassa antennissa. Mutta nyt se on tuolla laatikossa, kohta avataan se. Tässä kerkesi helteet ja kesäkin tulla jo tässä välissä. Oltiin tässä viikonloppu nyt sunnuntai, niin oltiin tuolla puskaparkkeilemassa reissussa. Oli kyllä lämmintä ja aurinkoista, ei täällä tallissakaan kylmä tuu. Vois vaikka jos tähän väliin laittaisi muutama kuvan puskasta. Oli kyllä taas mukava viikonloppu. Mutta joo, mennään nyt tämän videoaiheeseen. Mullahan on siis se, niin kuin tuossa näitte, niin se on avattu jo se boksi ja laitettu. Ja se on täällä autossa jo. Mennään katsoa. Katsotaan, tuossa se on siis sijoitettu jo tänne näin. Katsotaan, siis se boksihan on tuolla, näkyykö, tai tää näkyy. Boksi on tuolla, siellä on nyt noin GSM-antennit kiinni, kun ei ollut sitä kattoantennia. Ja, mutta ne voi nyt ottaa sitten pois, niin täällä on, mulla on tuolla sitten on, no tuolla tein tuon jakaja ja sitten siellähän oli toi aikaisemmin jo laittanut se ajaksi hälyttimen tonne. Tää on hyvä kaappi siihen, mutta nyt otetaan siis nuo GSM-antennit pois, porataan tuolta reikä katosta läpi ja sitten laitetaan toi kattoantenni. Mennään katsoa millainen se on. Avataan se, missäs mun veitsi on. No ehkä se nyt aukee tuollakin. No. Tuollainen. Täällä on kuule, on fifit ja... Tää onko selitysrauta? Mutta täällä on tosiaan GPS-antennit, fifit, GSM-antennit, kaikki. Nää tohon samaan boksiin taakse, kaikki kiinni, plug and play kierteillä, ei mitään niinkö onkelmia. Täällä on kaikki nimetty vielä, joka ikinen piuha. Tää on helppo. Noin, nyt on nippusiteet pois, eli tässä on kyllä on 2 metrin pituinen johto, että ei, mä en kyllä noin pitkään tarvi, mutta on laadukas vehje. Ja tosiaan, kun mulla on tossa toi katto on yli 30 milliä, niin täällä kumin alla on noin ruuvit pois, tää matalampi pois. Ja tilalle sitten pidempi, eli toi menee sitten katon läpi ja tuolla sisäpuolella sitten kiristetään se tuolla mutterilla ja muuten tuolla tarrasysteemillä sitten vaan kiinni. Mä en rupea ruuvaa sitä kattoa, se pysyy sillä, kun se kiristetään vielä sieltä sisältä, niin no on sanonut tuossa isot pojat netissä, että toimii 100%. Mutta mä kiipeen nyt tuonne katolle, mittailee reijät ja vaihan tuon tuohon pidempään. Niin sitten palataan kuvauksien kanssa, kun sommitellaan reikä katolla. Noin, nyt ollaan taas täällä katolla. Porasi jo pikkureijän tuolta samanlailla kuin tämän vessan homman, eli tuolta sisältä pikkureikä eka katolle. Ja nyt sitten isolla terällä vaan läpi. Se on sitten siinä. Noin.
läpi on, nyt imuroidaan vaan kaikki paskat pois ja putsataan pinta ja sit se on siinä. Tää on kyllä helppoa. Ja nyt kun reikä on tuossa tehty, kuvataan se, niin sittenhän laitetaan tämä vaan tuosta johdot läpi ja toi on asetonilla on putsannut ja tarra taittuu varmasti. Ja kyllä mä laitan vielä se Nikolin liimat vielä mukaan, mutta reikähän on siis tuossa, niin pujotellaan johto. Eli tällähän se kiristetään tuolta sisältä sitten, mutta laitetaan nyt tuosta sitten. Tää pitäisi kohtuu suoraan. On niin tiivis toi, tai no eihän sillä ole väliä suoraan tai ei, sitä kun täällä kukaan. Mutta olisahan se, no en tiedä millä tai joskus tästä pois saa, mutta on kyllä lämmin, mutta tää olisi nyt tässä. Antenni, sitten mä menen sisältä kiristää tän tuolla. Laitan tuohon sitten vielä varmuudeksi silikoonit. Suomen talvi. Eipä ne ole kyllä laittanut, mutta minä laitan. Eli tuolta se nyt tuli läpi sitten. Näkyy just varmaan tuo valkoinen tuolla. Niin tuolla tällä kiristetään se sitten. Ja johdot menee tohon, mutta mä ruuvan tän nyt tonne. On kyllä kuuma päivä. No ei parane valittaa. Mutta nythän siis se on pujotettu tuolta se johto, niin kuin katsottiin äsken. Katsotaan vielä kohta. Tässä on tää itse nettipoksi, mitä jo aikaisemmin katsottu. Sinne on laitettu simmi sisään. Sinne on simmi laitettu sisään. Nyt laitetaan vaan sitten nämä johdot tuohon kiinni. Ruuvataan, niin se on siinä. Joo, katsotaan vielä nyt tää kaappi. Eli tuoltahan se tuli katosta läpi. Kiristin jo sen sinne sillä kiristysosalla. Sitten siitä tänne seuraavan puolen kaappiin tätä johtoa. Ja tätähän on 2 metriä, että mä kelaan sen sitten tonne. Eli niin kutsuttuun tekniikkakaappiin sitten. Siellähän toi ajaksi hälytinjärjestelmä, jakorasiaa, tietsikan piuhaa. Tietsikan datakaapelia, telkkarin datakaapelia tolle, niin kaikki on tuolla tekniikkakaapissa sitten. Mutta laitetaan toi boksi tonne nyt kiinni vielä. Tämä siis tulee nyt sitten, tämä tonne vielä, mutta kerätään johtoa vähän nippusin. Noin, nyt se olisi siellä tekniikkakaapissa kaikki. Ja vielä jäi tilaa jollekin muillekin aparaateille, mitä sinne voisi laittaa. En tiedä vielä. Mutta tuollahan se pöräsee. Tästä on helppo tunkea piuha. Se, jos tarvii vaikka läppärille, haluaa ihan langallise tai Fifillähän se kannattaa. Helppo vaihtaa SIM-kortti. Ja pitäisi olla bueno. Mutta näkellänne siivoo sotkut. Ja no niin, nyt olisi asennettu toi katolla oleva pömpeli, boksi ja kortit ja kaikki, niin eiköhän se nyt sitten seuraavilla sitten puskavideoilla testaillaan vähän liittymänopeuksia, että onko se sitten eri sitten tätä, vai oliko hukkainvestointi vai oikeasti toimiiko, ainakin noiden videoiden perusteella, mitä porukka on näistä tehnyt, niin toimii kyllä ok. Ja onpahan nyt sitten ainakin autossa sitten hyvä sisäverkko, eli on läppäreille, tableteille, kännyköille, kaikille löytyy, kameroille, turvalaitteille ja muille, niin kunnon verkkoja, kaikki pelittää, niin onhan tästä myös se hyöty sitten. Nyt ollaan tässä kaupungissa, niin täällä nyt tämä GSM-kenttä on sen verran hyvä, oli minkälainen kapula tahansa, niin siihen sitä ei tarvitse ulkopuolista antennia, pärjää ihan vaikka kännykällä. Mutta sepä tulee sitten hyöty esille tuossa kesän reissuissa ja tuolla vähän kauempana sitten puskissa, että missä on niin, että miten sitten toi netti pelittää. Ja varsinkin sitten oikeastaan se suuri syy oli sitten, että saa tuohon ne boksiin erilaiset SIM-kortit, sitten datakortit saa sitten ulkomailla, niin
kyseisen maan netti sitten toimii huomattavasti paremmin, vaikka toi nyt meilläkin toi Elisalla netti, niin EU-alueella ok, mutta niin kuin on monesti tullut todettua, niin eihän se nyt samalla lailla ole siellä kuin Suomessa, että ei siitä silleen ihmetyksiä saa, varsinkin jos latailee joskus vähän videoa tai ihmettelee muuten vaan, niin kaistaa suuremmin, niin sitten se päivän raja tulee sitten siinä täyteen todella nopeasti sitten. Joo, mutta palataan varmaan seuraavissa videoissa sitten vähän testiin, että miltä toi näyttelee tuolla vähän kauempana Kehä Kolmosesta. Ja ei kai muuta tässä, kun kiitoksia kun katsoit tämän videon ja se on seuraavaa video. Se on morjens!